No niin, Pauli Eksitukselta morjesta. Tänään ollaan Metso Asella Vorssassa ja meillä on tullut Slovenian lahja Tinkarsin Perun kivääri. Löytyy myös muitakin variantteja kuin pelkästään Perun. He tekee tosi hyvää HK416 kopiota. Koko hommahan lähti sillä että kävin tuolla Lynxissä ja sen jälkeen tehtaalla. Ja siellä Tomaksen kanssa kun jutteli ja sovittiin, että tuodaan Suomeen näitä, niin Metso Ase sitten otti kopin tästä. Tämä on tosi hieno ase, tästä on moni isompi nimi jo tubettanut, mutta mä kerron omat fiilikset tästä heti kun saan tämän avattua. No niin, täällä on vielä teipitkin. On ihan uunituore. Joo, tosiaan kiväärin lisäksi täällä tulee mukana lipas ja huoltotyökalut. Ja tietenkin ne pakolliset hienot tarrat. Mut ne nyt on oletuksen näissä tämmöisissä. Ja sitten tämä itse ase. Tää on X16 tosiaan. Eka asia mikä tästä tulee heti mieleen. Tää on tosi kevyt. Ja tää on tosi mukava käsi. Mä oon aiemminkin tätä hypistellyt esimerkiksi Enforce-takin yhteydessä tuolla Ivassa ja sitten tietenkin Slovenian tehtaalla ja tietenkin Lynx Brutalities. Mut tää on vieläkin tosi kivan tuntunen ja mä sanoin ihan tälle vasurina. Se on oikeasti iso plus, että tässä on kummallakin puolella hallintanapit. Latauskahvan pystyy vaihtamaan myös toisellekin puolelle. Tässä on ACR:stä tuttu perä. Tosi hyvän tuntunen. Tässä on säädettävä poskipakko. Toimii täsmälleen sama kuin ACR. Perä löytyy tästä ihan samanlainen. Täällä on myös tilaa esimerkiksi paristoon, jos harrastat laserin, niin CR pitäisi mennä tähän aika kivasti. Ja no, tää on tehdasrasvois, mut tosi näpsäkää tuntune. Ja se mikä tää niinku oikeesti erottaa toisista kivääreistä tosi hyvin. Tähän saa suoraan laseri tähän alle. Ja mä oon itse laittamassa sit seuraavalla ratavedolla sit lasermoduli tähän näin kivasti ja todennäköisesti sitten syöllen optiikkaa. Seuraavaksi me kenttäpuretaan tää. Tää on tosiaan hybridikoneisto, hyvin yksinkertainen, tasa 3 osaan menee. Ja purku itsessä on hyvin simppeli. Saatat sopiva työkalu esimerkiksi luodin tai minkä tahansa kynän. Tosta sä vaan vetäset ekaksi sokan irti, loveri aukeaa näin. Sitten perä irti, tää on vähän tiukka kun tää on suoraan tehtaan, mutta se on hyvä juttu että se on tiukka. Sitten soi siinä, sisäymykset ulkon 3 osaa. Tietenkin sä voit purkaa tän vielä tästä. Ja koko koneisto nojaa tähän, tää on pelkästään tyhjä kuori. Sä lyöt tämän toiseen systeemiin sisään ja sulla onkin sitten 1-2 uusi kalibeeri. Näin helppoa se on ja näin simppeli. Should I say dead simple? Operator. Piu piu piu.